nyt mä vien teidät City-heppa-ajelulle. Oikeesti? Joo. Jee, mä en oo ikinä käynyt. Oikeesti? En oo koskaan ollut hevosajelulla. Oikeestaan, en mäkään. Okay, tää on munkin eka kerta, vaikka mä oon Tampereella. Noni. Jännä! Ihana heppa! Onpa sillä iso pää. Ihana. Hän on tällainen blondi. Niin joo. Ja Hepalla on kans kesätukko. Kesätukko. Ajattelin vähän vaaleet raitaa ja highlightia. Ihana. Siis tää taisi olla, eikö tää meidän kaikkien eka kerta? On. Mä lähdetään tämmöselle hevoskärryajelulle. Tässä me nyt istuskellaan. Kyllä. Eikö tää ole semmoinen yltiöromanttinen juttu? Tää on. Tää on vähän tällainen kuninkaallinen fiilis. No on kyllä. Pikku prinsessa täällä. Aika meillä on kaikille valkoista. Ja... Joo, niin. Me ei oltu edes värikoode. Ei. Tämmönen tuli. Jee! Nyt päästiin matkaan. Tässä kyllä tulee hullun sellainen seesteinen olo, tekisi niin, mieli vaan täällä rauhoittua. Niin, ja tekisi mieli vilkotella täältä vaan. Tuon uimisen jälkeen teki tällainen ihan lepohetki. Niin. No te uitte, mä kattelin. Niin. Mä en uskalla, se oli niin kylmää. En sit millään. Nyt mennään kuule liikenteen sekaan, tää on tosi busy tää katu. Siis täällä on jotenkin tosi rauhallista täällä Tampereella. Kyllä. Ootteko te monta kertaa käynyt täällä aiemmin? Muutaman kerran. Joo. Tää vetää vähän hiljaiseksi. Niin joo. Tässä tulee vähän ääne. Jotenkin sen olo niin. Silleen rauhoittuu. Istuu vaan tässä. Niin, niin. Se kattelee maisemia. Joo, näytti. Tuntuu, aina. Ettei ole mikään kiire mihinkään. Se on kyllä totta. Tän on kyllä kaunis hevonen. On oikeesti siis tosi rauhallisen olonen. Niin. Mm. Nyt me tultiin jollekin tämmöselle sillalle. Mikäs Eva, tiedätkö mikä tää on? Tää on tää Vapriikin silta tässä. Ollaanko me nyt sit perillä? Ollaan. Nyt me tultiin takas tähän starttipaikkaan. Yes. Tää oli aika kiva. Oli. Niin oli. Tämmönen freshi pikku penkki. Niinpä. Kiitos päämies. Päämies, me käydään kyttä. Tän hevosen nimi on siis päämies. Meidän Tampereen retki taitaa olla päätöksessä. Joo. Tosi kiva, kun tulitte käymään. Kiitos paljon, oli tosi mukava päivä. Niin oli, oli superkivaa. Nyt kohti stadia. Joo. Mä jään tänne. Ihanaa lähteä tuonne ajelulle, kun on näin hyvä sää. Niin, tästä tulee varmasti mukava ajelu. Niin. Ihana kesäkeli. Ehkä me ruskeutetaankin vähän tässä. Maybe. Voi vitsi. Hyvästi aurinko. Ei oo todellista. Tänään sikakylmäkin, ei ois takkeja. Tää on just.